Nancy at Safe Headquarters. Got you, Nancy.
This is Nancy. Roger. Thank you.
is Nancy. Good luck. Roger. Thank you.
Näkö se peli tekee siltä, vaikka mulla on toi musta taus? Mä ajattelin vaan, että näkö se peli, mitä teillä, vaikka mulla on toi... Mulla on toi, vaikka mulla on toi peli, tuolla musta taustalla. Mulla on myös musta taustalla. Mulla hävisi kokonaan se, että mulla hävisi kokonaan se taustakuva kokonaan.
Enkä mä saa sen, enkä mä saa osata, enkä mä saa takas millään. Eli ihmettelen vaan, kun näkyy silti peli näkyy. Vittu runkkari. Ei sit tota. Päivää. Mä olin mennyt pelaamaan mun musa-ruudulla, kun hävisi koko tasokuvaa. Mun hävisi koko tasokuvaa tuosta koko kovana. Tosta kovaa hän hävisi. Jolloin pelaamaan nyt musa-ruudulla. Mutta eikä se teitä haittaa. Silti peli näkyy. Minkä nyt jo himaa? Perkele. Moi masteri. Multa hävisi kokonaan tosta kuvaa tosta ruudusta. Hävisi koko tosta kuvaa. Enkä saa millään takaisin, enkä saa millään takaisin. Vaikka kuinka nyt eilen ei laittu, mutta ei se meni. Meni eilen, kun mä jäisin mun leffoja, mutta jäisin uusi leffo eilen. Meni perkele koko vitun kuvaruutu pimeäksi. Mulla oli musta ruutu.
Monet pelaa kyllä mustalla ruudulla, kun ettei ollut mitään taustaa tuolla. Mä oon kyllä nähnyt kyllä aika monella mutta muuta taustaa. Ei se mua haittaa. Vaikka olisikaan nykyiskään mitään. Mä oon kyllä tottunut kyllä jo tähän, ettei ole tuolla olkamittaan kuvaa tuolla taas. Tuo aika loppu kesken. Siellä joku silloin, kun siellä joku runkkari. Ei, kyllä näin kyllä jaksaa, joka ei vittu. Ei tuu mitään. Vittu mä ihan tämmösen just tämmösen kenttiä. Mie ihan yhden, mehän on ihan yhden. Ei täs tuu ihan heko vittuakaan. Ihan paska. Tänne. No niin, ja se oli siinä game over. Kiitti vitusta. Se oli game over musiikki. Näin palata. Sitten. Viimeinen maras. Viimeinen maras vuosi. Mä taas tää paska. No kato nyt! Just näin. Voi vittu mitä kryppi. No ei tästä ole, emme tätä pääse. No en pääse. Oli vaan, sit ei tuu mitään. Ei tuu mitään. Joo, mulla loppuu aika käy. Harvi mun on kyllä musta. Harmi kun mulla näkyy vaan musta tausta tässä nyt tässä pelikuvassa, kun mun hävisi toi musta kuva. Vai mitä vittu mun kuva hävinnyt? Miten helvetti mun kamerakuva on johonkin hävinnyt? Mun kamerakuva ei enää ollenkaan mun kamerakuva. Mitä vittu on tuo teksti tuon kamerakuva päälle? Mitä helvettiä mä tässä pelän? Voi jumalauta mitä paskaa. Voi vittu mitä paskaa. Mun näkyy... Kuvan päät toi nyt, ettei vitun teksti tonne mun kuvan päälle. Voi jumalauta, voi vittu. Mä täytyy muuten sääntää. Mä voin ottaa toi teksti tosta vittuun tosta. Ota pieni hetki. Nyt mä otin voikkaan tosta edestä. Pistin koko tekstin tosta helvettiin tosta. Soita tosta tiellä. Pistin tosta runota piilaa. Meni tosta mun kuva tosta kokonaan. Eli hei, no mun kamerakuva. Meni tosta eteen.
Vahingossa painoin tuon nappi. Piti muuten säätä, piti vähän säätää. Boom. Tehdään mun muuta hauskaa. Tästä on hyvä pelattu. Yksi on muutakin hauskaa. Kaikki maailman sontaa minäkin pala. Kaikki maailman sontaa. Mielenkiintoista. Mitä sä voisit pelata? Onko tämä järkeä? Bitch. No voinut persepeikä. Entä mihinkä?
Και πάει τώρα. No, voi vittu on kyrpä. Voi vittu. Mitä paska? Vittu mitä paska täällä? Voi vittu mitä paska? Eikä kentää läpi. Mun on maailman paska. No joo, en mä tämmösen, ei tämmösen läpi, ei tämmösen läpi pääse. Joo, tässä, toi tässä, toi tässä, toi tässä, toi tässä, toi tässä, toi kiitti. Kiitti, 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 toi tässä, toi tässä, kiitti. Kiitos vitut vitut. En pelaa, en pelaa enää. En pelaa enää. Mulla nyt vietti. Nyt vietti. Kui pääsee eka kenttää läpi, et vittu mä ajan paska. Kui pääsee eka kenttää läpi, mä ajan paska. Voi vitun vittu! Ei vittu, mä en pelata. Vittu, onks mä vittu pelata päin? Mä en haluan tätä pakkaa. Ei, no kato nyt! Ei jaksa palata tätä paskaa. Onko ne parempi kepeleitä? Tää on ihan perseistä. Tää on ihan perseistä. Kepeli vaihto. Nopeasti peli vaihto. Nopeasti. Oh, siinä kai oli ihan läski.
Ah, mä sanota. Tämäkö mä keksin muuta? Hei, hakka tuomari. Onko vähän perseissä? Mä Nyt mä otin ihan väärän, mun piti ottaa toi kannattaa, mitä piti ottaa toi väärän, mä otin vaan väärän, piti ottaa toi tornamentti. Mitä kautta olisi? Onko tänne pois?
No siinä on mun äijä. Tän mä haluan tehdä. Tästä mä tykkään. Tämä on mun lempi äijä. Vittu, mä yritän mennä tuon päin, mutta mitä äijän päälle mennä vittu. Mä oon sopanut, mä en tiedä yhtä mitään niissä paina, mitä mennä tuon äijän päälle. Ei sit vittu, mä käsin vittu. Paska peli, kun ei tiedä yhtä mitään, mitäkin tekee. Mä en tiedä yhtä mistä tekee, mistä mennä, ennen mistä tekee, mennä sen äijän. Voi mennä sen äijän päälle. Ei meitä noin mee. Ainakaan. Joo, ei tässä vittu tuu yhtään mitään. Kun ei tästä tiedä mitä toi äijän vittu ton päällä sitten. Mitä mä vittu pääsen toi äijän päälle makaamaan? Vittu toi voitto, kun mä tiedä mistä tekee. Mä tiedän mistä painaa. Vittu mä hävisin tätä peliä. Voisin voittoa ne vittu, että voi tiedä yhtään. Vittu toi ihan, vittu tää peli on ihan paskaa. Ei tämmösiä, ei tämmös voi. Mä tiedä. Mistä, vittu, mä tiedä mistä tekee. Vittu mitä saibaa. Vittu mitä saibaa. Kun ei tiedä yhtään mitä nappaa pitää painaa. Ei voi kertoa. Kun ei tiedä mitään, ei tiedä ohjeitakaan mitään. Vittu ei tiedä ohjeitakaan mitään. Vittu ihan paska peli. Vittu ei edes kontrolloita mitään. Vittu tähän peli on ihan paska. Vittu mitä paska. Hän on minä. Ei edes tiedä mihin mennään, mitäpä päälle mennä tai ajan päälle. Ei sitten voin kertoa, vittu mitä paska. Voi vittu mitä paska. Hei jumalauta mitä paska. Hei jumalauta mitä paska peli.
Ei tee yhtään mitään, eihän tää lyökkää. Vittu tää ihan, eihän tää vittu lyö mistään, ei sit. Mä sit tuon, mä sit pelotsukoita, mä en. Ei sit tää, ei tää heti tullu, en mä, ei tee mitään, ei tää lyö. Mä en pelaa. Mä en pelaa vittu. Mä en pelaa vittu, ei tuu lyökkää. Vittu mistä, ei vittu hakkakka, vittu mitä paskaa. Voi vittu mitä paskaa. Ei tää ei vittu tehnyt yhtään mitään, ihan toi heittää rikki tää ohjaaja. Mulla on rikki tää ohjaaja. Ei vittu lyönyt, ei vittu tää lyö vittu mistään, satanemme. Taska minä lyö. Ei jumalauta mitä, ei vittu mitä, ei vittu mitä paskaa. Eihän tei tämmöstä voi pelata. Vittu me vittu lyön vittu mistä, eihän vittu jatka lyö. Vittu voi vittu mitä paskaa. Eihän tää vittu lyö ollenkaan. Ihan perseestä. Ei jumalauta mitä paskaa. Vittu mitä paskaa. Voi vittu mitä paskaa. Ei muuta pelaa kun ei. Vittu mun pitää mennä. No niin, mä painan väärän nappia taas. Mun pitää mennä tonne vitun. Näkö ne pelit muuten teille, vaikka mulla on kuva mustana. Kun mä ajattelin vaan, että mulla meni enää, että yhtäkin kuva meni musta, kun saattaa takaisin tää tosta kuva, mutta onko siinä väliä, vaikka vaikka olisikaan tosta kuva, ei mulla niin väliä, mulla ei oo niin väliä, vaikka olisikaan tosta kuva. Mutki pelaa muuten mustalla taustalla. Mulle on niin väliä. Hasta la vista, baby!
I am Robocop. You want a rat? No voy a meter roncarre. Campo. Satana. Satana. No voy a vito monas. Holy fuck. Sukri kovin tosi. Vamos. Vittu mitä mulkku.
No voi vitunkin homo! No niin, mä ilman tänkin alusta mennä. No niin. Toisin. Voi vitun satana. Gameboy. Satana mulkku, I am Robocop! You are under arrest! Ai vittu mikä blokku. Mitä siellä? Kone satana. No, ei mitään sammu pärkää. Mitä tapetaan? Come on. Ei sitä tänne, runkkari. Ei tää kuole. Joo, kiitos vain pelaajan. Nyt me riitti. Ei tämä saa tappaa. Ei väkisi vittu.
Mennään taas ihan väärä kenttä. Mennään taas tämä nyt tasaan, mennään tasaan kenttä taas. Oi vittu mitä paskaa. Mennään taas meidän pitää mennä vaan tekemään, mitä ei enää mennä enää. Mennään Englanti. Ei tapahtu mihinkään. Mitä tää oli se, mitä mä en tiedä. Mitä tätä pääsee? Mitä tätä pääsee? Mitä mihinkä pääsee? No mitä mulla on mitta hajoa? Mitä tää mitä tää pelaa? Mulla on mitta hajoa. Mä oon ainakaan päässyt.
Entä mihinkä? Tänne jumiin jää. Ei poika pois, pois pääs. Paitsi jollakin mua. Ei tästä se pois. Mä en mulla mitään haju mitään, mulla ei mitään. Onko mä jättänyt jotain? Onpa pakko olla pakko jotain tässä. Ei mitään. Joo, tähän sitten jäätiin. Ei nevätä sitten. Tää sitten jäätiin, kun eikä enää pääse enää vaan matkaa. Vetäkää peli vittu sitten. Vetäkää vitun päähän. Ja menkää Norjaan. Minkä vittu Norjaa täällä? Ei muuta. No mitä vielä, mitä helvettiä? Voi vittu mitä paskaa. Tämäkin. No voi vittu mitä paskaa. Kun ei vittu tosta en päin, mitä tosta kiinni tuu pääsee. Nyt voi vittu, mikä mitä tuu. Mitä tuu? No niin. Ei tohtu mitään, Siinä meni sekin sitten. No mihin on osua? No ihan mä, ei tosta mä ainakin vaan pääsen.
No joo, sinä jät oikein. No niin, sinä jät oikein. Kiitti vittu. Kiitti vitusti. Vittu kai hypänny. Joo, nyt loppuu tää pelaaminen. Vittu tää on ihan kyrpä. Nyt ei jaksa, meni hermot. Voi miton vittu. Okay. Thank you.
No, ku vittu kai hyppää. Ei mitä näitä ei tässä meillä on tätä nappia. Hyppätä. Mä kukat kuikata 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 kuikata. Mä vittu kotehan vielä taas semmonen ollenkaan. Ei se ei voi hyppää. Tässä vaan näköjään pääsi. Kuinka pääsi. Voi vittu, voi vittu kyrpää. No just, ei tätä yhtään mitään. Ei tomis nappi kai enää. No just. No, tei vittu hyppää. No mä vittu jaksan kun tänne. Sinne meni uppi taas. Oi jumala. No voi jumalauta! Olisinpä se napia tänkin äsken. Näköinen napia kyllä. En mennä oikein nappattaa. Ei mennä nappattaa. Kuinka painaa? Thank you.
No eikö ei se me tuu tänne. Tosta ei vaan näköjään vaan ei se me pääsee vaan millään. Siinä taas rinne ja taas uppi, siinä näkyy, siinä ja uppi taas. Eli nyt on kivaa. No toi jätkä ei jäi sit. Niin, mitä se pitää tätä, niin, tätä pitää pohjaa. Tätä pitää niin kuin siinä. Ai että mitä onkin hoi pääsee? Ai tuossa on hantaa vittu. Ei vittu joo, ei se enää, ei vittu, ei enää. Ei vittu, ei tätä jaksa. Katsotaan tossa, en mä vittu jaksa, tää on ihan tilassa. No! Suksa vittu. Ja just. Just, vittu mitä paskaa.
No se. Mulla on vaan musta toi, mulla on vaan musta toi kuvaruutu nyt, kun mä hävistän koko tasokuva hävistän yhtäkkiä. Tää on tasokuva hävistä ajalla. No tää mihin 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 katos mun taustakuva. Kuva peli näkyy. Sä siis ensin näet. Hehehehe. Tää taustakuvalla ei oo niin väliä. No voi nyt perse, että on vähän vaikee. Heti kun on kerran sun, niin sit kuolee. Vähän kummu. No voi nyt perse, no niin. Kiitos. En pääse tässä käy ensi pitemmälle. Mä oon paska. Koko hyvä kerran. No niin, sinne meni vittu mun asepäkkö. No voi! Justiinsa. En mä tätä pää mitään enää pääsi. Mulla on paskaa, mulla on vitun huono ase nyt käytössä. Noniin. Ei tuu mitään. Mulla on vittu vitu huono ase käytössä. Niin, nyt on vielä paska piässä. No niin, sitten vitusti. Joo, ei tästä oo mitään. Ei tästä oo mitään, ei tästä oo mitään. Eikä ota yrittääkään. Katsotaan tuo kakkosta. Pum! Mistä minäkin? Satana. Tota se on ollut näköjään ollenkaan. Tota se on tätä suojella, että se on ollut parempi. No!
Oikeesti, nyt oikeesti. No oikeesti nyt vittu oikeesti. Mitä vittua? Holy shit! No mitä helvettiä? Ei oo just. Just. Ei tästä pääse. Mä vittu yritän. Bitch. Oh.
mitä vittu, mitä runkkarit mennä nämäkin? Ei vittu, näitä vähän täyspäin, mihin ei täyspäin, mitä vähän vittu mihinkään. Mä en toista päästä yhtään mitään. Ei, ei, No, I understand. En ymmärrä yhtään mitään tästä pelistä. Minä ymmärrän mitä. Ei vittu mun peli ollenkaan, Ei oikein mun peli, mä en ymmärrä mitään tosta. En ymmärrä, en tajua. No, I understand. En ymmärrä yhtään mitään tosta.
Voi vittu, mikä on mulkku. Ei tämmöistä pääse. Okei. Aa, just, joo, tännekin luovuttakoon. Mitä? Ei tämmöistä voita. Joo, en mä enää pelaa, en mä jaksa. Antaa olla. Antaa vittu olla vittu. En mä, ei huvita. Ei huvita, ei huvita, ei huvita, pala tonne paskaan peliin. Joo, ei, en mä pärjää. Ei tuu hevon vittuakaan. Joo, ei tästä oo mitään, en mä voi mennä. Mä pärjättyn. Miten mä koko ajan elämiin vaan huppuun, mä oon tänne pärjättyn. Nyt on tää hyvä. Mulla ei tässä mitään, ei tässä mitään järkeä. En mä pääsota, ei tässä mitään. En mä pääsota, ei tässä mitään järkeä. Joo, ei enää. Ei vittu, ei tästä ole. Tässä menee kukaan elämiä vai tässä on mitään järkeä. Ei tässä kun vittu kuolee, että pitäisikö tätä on. Joo, just. Kiitti vitusti. Ja haluta, että ei pitäisi käydä ikään päikkä jäädä. No joo, vittu ihan paska. Sitten ei helvetti. Tähän meni vitusti enää elämihukkaan. No mitä meni vitusti elämihukkaan? Luuletko tässä menee? Luuletko tämä alue? Pitää tänä päässä. Katsotaan tämä. No just. Thank you.
Nähä. Just. No voi nyt perseen. Eikö mä parin kyllä pelin kyllä just sen jälkeen. Mä paskautta pelaa. Kato vaikka tuo peli tän jälkeen. No niin. Mä voin nopein jäädä pelin just. Mä tappakaa mut, mä voin peliä nopein. No niin. No niin, just. Nyt vaikka kyllä peli kun... Mä en laita paskaa. Tämmöstä paskaa ei tää on mun tällä jotta paskaa tällä jotta tässä paskaa pelaat. Tämmöstä paskaa paskaa. Joo, mä pelasin tätä äsken tätä äsken. En pelaa sitä tietysti. No just sinne meni sen kanssa, se meni seksi sitten. Just näin. Thank you.
Ei ole näkyy. No just. Älä ei tiedä nosta mitään, tätä rahaa. Ei sitten vittu, mitä nyt mitään toimii.
Mä voin nyt pelaa. Mitä tehdä? Okei, mulla on tähän jo. Mitä ajatota? Mulla on milloin mutta tota mutta mulla tässä on mitta. Thank you.
everything to me. Work. Work. No, mitä mä tonne pääsen? Nyt oikeesti. Come on. Ei väkisi vittu. Kun nyt hajoaa. Ei kukaan kerro mulle tätä, mitä tää pelaa, enkä me pitääkö tubeta katsottakaa keskellä, että tubeta, kun mä katson, tubeta mitään. Niin minä katson mitään tubeista, minä pelaan, mitä mä pelaan. Vittu. Kun ei tiedä, niin ei tiedä.
No. Ja alusta. Toki tosiaan on kai se vittu mä sanon. Mut vittu kai se on hypännyt se paska. Osa semmos maali vittu. Mitä tulee kevyttä päälle? No vittu mitä paskaa. No niin. Kohta game over. Täytyy varmaan tappaa itseäni. No niin, justi se näin. Kiitti vitu vitusti. No kiitti vitusti vaan, mä en mennä pelaa niin. Tätä on tappaa itseäni, että pelissäkin ihan itse niin ihan justiinsa. No niin, mä tapaa itseäni. Mulla meni hermot. Tapaa itseäni, mulla meni hermot. Tapaan itteni vittu. No vittu runkkari. Ei sit satana. No. No just. Miksi vitun siili?
No just. No joo, sitten kiitti vaan vitusti. No joo, joo, mä kohtan kuon tässä. Pakko aika tappaitten tässä ihan justiinsa. Mitä mulla auto? Tappaitten. No! Miks pitää toto? No, perkele! No! Miksi pitää tuohon? Hemmetin lumio. No kun tää vittu ei päätä paskalta hyppää.
Voi vittu, mikä kyrpä. Justiin, mä vähän mietin, että mä saan täältä koko turpaa. Juuri tätä paskaa. Mä en tämmöisenä voittu pärjää. No niin, just. Ei tuu mitään. Mitä mikä mun kyrpä. Tämmöisellä vittu olis toimittu. Noniin. Tuli turpaa. Noniin just. Kiitti vaan pitusti. Joo, en mä enää jaksa. En jaksa enää yritä. En jaksa yrittää. Kun ei tahtoo ei vaan vittuakaan. Mä ei pitäis yrittää. Turpa tuli näitten mätkähti. Ei hou, tää kiinnosta. Fight!
Vision. Get over here! Fucking bitch. Entä mä pärjää? Tää on hullu. Matias. Voi vittu, mikä on kyrpä aivoa. Sukikuva kuusas. You're dead, bitch. You're dead. Yeah. Boom. Ronkari. Fight. Nyt on nyt oikeesti hei. Come on. Noniin. Hävis meni. Halo, vaikka kuolla. Kato. Oot nyt kertaakaan.
kaikki. No niin. Hävisi. Oi vittu. Aha.
Nyt vitu jäämies. Ei tuota sitä voittaa. Turpaan tulee nyt tämän pätkähtä. No just. Juuri näin. Vittu! Se oli siinä sitten. Se oli siinä. Mun loppu. Loppu konttorista. Pitikö olla happu? Nyt se olikin loppu.
Mitä mä oon hävitä tämmöselle? Vaikka mulla on helppo taso. Mä en ihmettä, mikä mulla on. Voi vittu. Siltä hän tuli turpaan heti. Heitä tuli jotain jäksiltä. Kyllä peli on perseessä. Mä en saa mitään osua mitään. Mä en saa mitään taas on pois. Outstanding. Just. Et kuule voita minua perkele. Mukavista. Ui! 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 Nyt tää ottaa vähän toi. Mitä kun teet vähän ottaa hermoa tai ääni? Mitä ottaa muuten vähän päähän? Olisi miten tuntuu piikkinen tässä on vähän samaa, tuonne yläkotoon kaapattu, ihan loppu tullut piikki. Olisi tullut fatality. Vai mikä se tuli, mikä vai mitä se tullut? Mä en oo tehnyt tonne. Mitä mä hävitän? Mitä se muja hävitää? No niin, että voita mä pärkää sut. Akka. Just. Tää mä tämän pata on kuin 1-0. Hakiutuu. Kosto elää. Just. Eikö sitä Kongilla voi olla joku Li Kongin joku veli? Pikkuveli. Se joku tämmönen. No niin, justiinsa joo. Just. Juuri nää. Tuntuu. Din. Tosti! Homo. No niin, justis.
Ota sit. En ymmärrä, miksi tämä on olemassa olla noin vaikea, vaikka veri iso. En ymmärrä. Vittu, tämä on ihan perse. Vittu, tämä on ihan perseistä. Mä en tiedä. En ymmärrä, mä saan turpaa koko aika. Ei mulla, en mä voi oteta ollenkaan näköjään. Joo, just, ei, Paska. Ei, mä vaan nakotan ihan kohta peliin just, kun mä nakotan hermot. Mä jaksan enää. Ei, mä kerran kuolen, niin hakena vetäkö sitä vittu päähän ja sukeltakaa helvettiin. Vetäkö sitä vittu päähän sitten. Paskapeli. Haisko vittu sitten. Vetäkö vittun päähän se.
Tämä on aika huono. Tämä onkin maailman huonoja pelin näistä, tämä ykkä. Tämä on ihan paska. Tämä ei toimi edes tällä ohjaimella edes. Pitää olla, että ei tullut tuonne, mitä oli joustikki. Oi jumala, tämä mitä kakka. Ei toimi tällä. Ja kolmonen ihan paska. Ykkönen kakkonen parempi. Mä tykkään ykkönen kakkoset. Mä otan tätä. Ota loppu vähän jäkistä. Jäkikolla. Tämä on ihan paska. Ei tuntuu kolmonen paska, tuo kolmonen. Tää lukee ehkä joustikki. Vesi pelomaan ohjaamaan. Tää lukee, että kolmosta. Yeah! Woohoo! 1-0 meillä. Jee, mä tein maali.
Eka maali. Voi pika jee, vittu mukava jatka. Vittu mä tein ekan, vittu mä tein vittu ekan maalin jumalaut. Vittu mä kova, vittu mä tein vittu ekan maalin tässä. Oi jumalaut. Ei jumalaut. Mulla on se loksit tässä. Meikä tekee kamaalin, meikä tekee kamaalin, kuka teki maalin, kuka teki maalin. Perkele. Ti. Mitä olisi edessä tässä tällä runkki Petteri? Mitä on samalla paikassa? Vittu vaan mitä tää väittää? Ti. Perkele. Jatka toi niin. Vittu mun ekamallis, mun ekamallis saatu. Tästä pitäisi mennä. Voi vittu! Joo, mulla muuten meni mennäkin miekään maali, mutta Juhella ja Mikalo oli tuo, mutta ei toi mennyt maali. Mä lautan. Pitch! No se on sieltä 1-0. Ha, otetaan nyt yhtä maali, veljet. Jos ihan tavasti maata 1-0, niin mä oon kyllä vittu mesta. Penalti! Oot tulee loppaaika. Sinne meni sekin. Meillä on 1-0. Sieltä yhä maali tehty. Hehehe. Kato, meillä on 1-0. Maxi Dux. Joo, on 1-0. Oli muuten myös Mäkkäksi. Meikä pelataan Mäkkänaan. Mikä perkä? Mitä mitä tää tehdään kakka ihan perseestä tekijoukko? Tää tehdään ihan, mitä tehdään perseestä? Meillä on yksi maali sentäs jo. Sillä pelataan, täällä on yhtäkään vielä. Jumala jumalauta. Tää nyt ollaan aika perseestä. Meni kauan ohi. Perkele. Mä en tämmistä niin kanapishi. Perkele. Tää et maaliin, vittu voi vittu tämä maali kirveelläkään. Mulla on sitä yks maali sen tässä, mutta ei voi vittu yhtäkään. Tää ootte hieno, Tää ootte vittu ihan perseistä. Jää! 2-0. Jätkä oli maali, mutta jätkä oli maalista pois. Mä oon tyhmä.
Jää! Yeah. Meillä on voitto! Mä vaan voitin, jes! Mä voitin! Hipka jee! I win! 2-0, voitin 2-0. Juhuu! Mä voitin 2-0. Juhuu! Apii! Eikö riitä? Olkaa 2-0. Vittu, jee! Mä voitin 2-0. Meikä voitti 2-0 matsi. Hipikä jee! Meikä voitti, mikä voitti 0 matsi. Vittu, oli paha juttu. Jaa no. No joo. Tässä oli tämä iltapäivä ollut tällä kertaa. Katsotaan mitä mä päätän huomenna. Harmi kun toi on mun kuvannut, on vähän musta kuva, mutta täytyy katsoa mikä tähän tuli, kun tää näyttää mustaa, mutta katsotaan mitä huomenna pelataan, mutta nyt kaikille oikein hyvää yötä ja nähdään huomenna. Morjes!